Tervehdys. Hienosti sujuu Suomen evakuointioperaatio Kabulissa. Kiitokset kaikille, jotka olivat mukana. Siellä on kuitenkin edelleen Suomen kansalaisia, Suomessa pysyvästi asuvia afganistanilaisia, Suomea auttaneita afganistanilaisia ja myös ihmisiä, esimerkiksi ihmisoikeusaktiiveja, toimittajia, jotka uudessa tilanteessa ovat hengenvaarassa. Suomen on toimittava ja autettava edelleen, ja varsinkin heitä, joilla on siteitä Suomeen, on myös pyrittävä auttamaan ja ottamaan tänne Suomeen. Jos tässä auttaa Suomen kiintiöpakolaisten kiintiön nostaminen, niin minä kannatan sitä. Ihan toinen asia. Aika vekkuleita nuo vihreät. Viime kevään kehysriihessä vihreät, ministeri Ohisalo, olivat päättämässä leikkauksista tieteeseen. Leikkauksista vuodelle 2023 ja siitä eteenpäin, mutta tosiasiassa myös leikkauksista vuodelle 2022. Nyt kun kulttuuriministeri Kurvinen sanoi, että hän stoalaisella tyyneydellä toteuttaa näitä leikkauksia ensi vuoden budjetissa, niin vihreät nosti hirveän haloon. Ai mistä? No siitä, kun Kurvinen meinaa toteuttaa niitä leikkauksia, joista Ohisalo on mennyt sopimaan. Ne on tietysti huonoja leikkauksia. Ja kun kokoomus on arvostellut näitä leikkauksia ja on arvostellut poliisiin kohdistuvia leikkauksia ja on arvostellut velkaantumisvauhtia, niin meille on sanottu, että ette te voi samaan aikaan arvostella leikkauksia ja velkaantumista. No totta kai me voidaan, jos asioita pannaan tärkeysjärjestykseen ja leikataan jostain vähemmän tärkeästä. No kokoomushan on tehnyt siitä useita ehdotuksia, joita on sitten ilkuttu tuolla somessa ja hallituspuolueiden toimesta. Mutta otanpa pari esimerkkiä. Kun hallitus päätti vaalikauden alussa yli 2 000 000 000 eurolla lisätä pysyviä menoja, niin se päätti myös, että lähes 200 000 000 korotetaan eläkkeitä. He tekivät tällaisen valinnan. No nyt kysytään, että onko jollekin eläkeläiselle tärkeämpää, että se sai pikkasen lisää eläkerahaa, jonka Rinne oli luvannut osana demareiden vaalikampanjaa, vai olisiko sittenkin tärkeämpää se, että poliisi näkyvyydellään estää rikoksia tai jos eläkeläinen joutuu vaikka ryöstön uhriksi, niin rosvo saadaan kiinni ja estettyä se, että hän seuraavaksi ryöstäisi tämän eläkeläisen kaverin. Tai viime vaalikaudella, siis Sipilän hallitus, siirsi opiskelijat opintotuen asumislisän piiristä yleisen asumistuen piiriin. Mitä siitä seurasi? Luen Hesarin Helsingin liitteestä viime torstailta, että siis soluasuminen väheni dramaattisesti ja Hesari kirjoitti näin. Yksi syy kimppa-asumisen suosion laskuun oli opiskelijoiden siirtyminen yleisen asumistuen piiriin 4 vuotta sitten. Kuunnelkaa. Se tiesi lisää tukea kalliisti yksin asuville, jolloin soluasuminen ei enää näyttäytynyt yhtä houkuttelevana. No, tämä maksoi noin 40 000 000 euroa vuodessa. Totta kai kokoomus oli mukana antamassa eläkeläisille lisää rahaa ja opiskelijoille yksiöitä. Kukapa nyt haluaisi suututtaa eläkeläiset tai opiskelijat, varsinkin opiskelijajohtajat. Mutta tätä tämä juuri on. On niin paljon helpompi tukea ja kannattaa kaikkea hyvää lisää rahaa kaikkialle silloin, kun se on esillä. Mutta sitten kun pitäisi priorisoida, antaa poliisille, antaa tieteelle, ja estää sinne menevät leikkaukset, niin sitten ei mistään muualta ei pysty leikkaamaan. Oletteko te kuullut, että vihreät olisi sanonut, että mistä vastaavasti sitten säästetään? No Kepu on sanonut, että joo, mutta ilman heitä, ilman Kepua tilanne olisi paljon pahempi. Petteri Orpo sanoi, että ilman Kepua ei olisi koko tätä vasemmistohallitusta. Se oli hyvin sanottu. Moi!